Ja hei Sven jälleen kerran ja tervetuloa taas The Elder Scrolls Onlinein pariin. Ja nyt tuossa vuorossa toinen episodi tästä meidän seikkailusta. Olisi tarkoitus lähteä tekemään nyt toista tehtävää, siis tästä pääjuonesta, mikä on Daughter of Giants. Joten let's go to Harborage. Eli nyt olisi todennäköisesti tarkoitus lähteä pelastamaan sitä lyristytteliä sieltä Cold Harborista ja katsotaan mitä sen jälkeen tapahtuu. Ja jos jotkut pelaa tätä peliä tai on aloittanut pelaamaan vasta, niin ja ihmettelee, että miten meikäläisellä on tommonen armori, kun meikäläinen on tämmöisen levelillä, niin teen yleensä itse silleen, että koska on korkeamman levelin hahmoja, niin teen niille armorit tälle ja heitän pankkiin. Ja pankin kautta, kun pankki on tässä pelissä niin kuin kaikkien hahmojen käytössä, niin käyn sieltä aina ottamassa sitten tälle nää. Ja tavallaan omilla toisilla hahmoilla tein tälle hahmolle nämä varusteet. It is good to see you again, and I do see you in my own way. You're a wound in time, a tear in reality that shouldn't exist and cannot long endure. Fate speaks in riddles. Your fate was written in the scrolls long ago. It is entwined with the fate of the five companions. I have finally located Lyris Titanborn in Cold Harbor. She works a terrible forge. Under the lash of the great deceiver, Molag Bal. Her soul is in great danger. You must go to her. I can manifest a gate to that dark realm, but you must go quickly. Okay. Tread carefully in Molag Bal's realm. You are important. The scrolls have so named you. After Lyris took my place in the Wailing Prison so that we might escape, the Daedra moved her to the Foundry of Woe. It is a place of torment and despair. She toils endlessly making weapons for the enemy. The God of Schemes invaded my mind many times during my imprisonment. It was a torturous experience, but by forcing his way into my mind, he inadvertently opened his own thoughts to me, and thus created a chink in his own armor. We are connected, he and I, with concentration. I can see through his eyes. He feels my presence, and it fills him with rage. When you enter the foundry to recover Lyris, I can keep his attention focused on me. He will be blind to you for a time. It will be a far greater danger for you to enter Cold Harbor without this distraction. It is Molag Bal's realm, and his power there is great. I will endeavor to distract him in this manner whenever you travel there. Okay, let's go to Cold Harbor. Näissä on tosissaan se hyvä näissä pääjuonen solo dungeonissa, että nämä skaalautuu pelaajan levelin mukaan, eli nyt pitäisi olla ihan saman levelin vihollisia täällä. Nyt koitetaan tutkia nämä laatikot ihan siltä varalta, jos vaikka löydetään näitä crafting motifeja, mitkä on aika harvinaisia. Noin, ikkaasti. Siinä ei kauaa nokka tuhis. Siellä on meidän luristyttönen. You. You're alive. Are you really here or is this another trick? And he's still alive. Thank the gods. But you. You can't stay. You have to leave before they find you here. You don't understand. They've done something to me. I can't leave. It's hard to describe. My memories, my feelings, they've been fragmented, ripped apart. And all the fragmented pieces have been locked away in different parts of the foundry. I've tried. The Daedra took everything. My willpower, my courage, my sense of self. I'm an empty shell.
The fragments are reflections of my worst fears and most painful memories. I don't think I can face them. No niin, sit lähdetään yhdessä kohtaamaan ne pelot ja huolet. Okei, käy vähän tsiikaa vielä tästä ylhäältä, onko tässä mitään? Ei oo mitään. Nää vaan hyrisee tuolla nuo tyypit. Okidoki, let's do this. Noin, ikkaasti. Otetaan täältä nää akaiberrit voidaan ottaa mukaan. No niin, lähdetään tsiikaan, mikä täällä on meininki. These lost souls are barely aware of their humanity. The guards don't even beat them anymore. You back noin ikkaasti. Oho, se meni ohi. Poikaa tämis. No, ei se haittaa. Siitä noin ikkaasti. No niin. My mother died in childbirth. My father was distant, cold. I think he blamed me for my mother's death. I ran off to become a mercenary when I was 16. Never saw my father again. He was murdered by an old enemy. Father? Kjalderi tuli sieltä. Is that you? Lyrissin isukki. Tuo on nyt lyrtsä tänne nääni. Bleed, you bastard! Die like the monster you are. Your mind and soul are already ours. Abandon your pathetic. Nonni. Se oli siinä. Who are you? Why does Lyris walk with you? In life, I was Gjaldr, father to Lyris. My spirit was torn from its rest and brought to this foul place. The Daedra forced me to experience my own murder again and again. I thought my torment would never end. I don't understand. Lyris was always a free spirit. Why would my presence bind her here? Lyris, is this true, child? You were always so cold. So distant. My mother died, giving me life. It was my fault. I should never have been born. Lyris, look at me. The blood of giants flows through my veins. Your mother was a Nord. I gave her my seed without thought for her safety. That's why she died. Not because of you, child. Because of me. I thought you blamed me. You couldn't even look at me, Papa. Do you not see? When I looked at you, I saw her face. I loved her, child. Just as I love you. More than life itself. You cannot change the past, nor should we cling to it. You must not let these feelings haunt you. Let them go. Let me go. I love you too, Papa. Rest now. Be at peace. He's gone. Come on. Okay. Lähdetään jatkaa matkaa eteenpäin. This place is a labyrinth of hopelessness built to compound the misery of those who labor here. No niin, katsotaan nyt, jos näistä arkuista löytyisi oikeasti jotain hyvääkin välillä. Ei mitään vitun lohkikkeja koko ajan. Okei. No niin, eli Lyrissin kamat pitää näköjään etsikää vähän tsiikaa, mitä täältä löytyy. Iron Greaves it.
Lockpickia. No niin. Did you get all the pieces? Noin, kaasti. Chest piece löytyy. Mikäs meiltä puuttuu vielä? Tuolla oli tuo yksi. Otetaanhan se sieltä. No niin, lyrtsa. Did you find something? I can't believe it. This armor is who I am. It's what I am. A warrior without her armor is like a bear without claws. No niin, siitä vähän. I'm ready. Rannetta käännettiin, niin olikin armori päällä. Kyllä. Mut joo, tosissaan tästä pelistä vielä sen verran, että meikäläinen ei yleensä pelaa tämmösiä massiivia multiplayer-pelejä. En tykkää esimerkiksi World of Warcraftista, en ole ikinä pelannut sitä. Olen kyllä paljon nähnyt sitä pelattavan, mutta yksi syy, minkä takia meikäläinen tykkää tästä pelistä, on se, että tämä on Elder Scrolls-sarjan peli. Ja sitten toiseksi se, että tässä on niinku tämä kombatti on semmoista, että sinä kun klikkaat hiirestä, niin se lyö silloin. Pystyy torjumaan, pystyy tekemään tällaisia niinku, tavallaan tämä on niinku aktiivista tämä taistelu. Tämä ei ole sellaista, niinku, että klikkaat hiirellä ja odotat, että se tekee iskun ja odotat, että toinen lyö sinua ja siinä välissä sitten toinenkin lyö sinua ja sitten voi lyödä uudestaan. What's your step? All the mining has made these tunnels unstable. Aus. Ai, satana, totta siellä kärsit noin. Hyvä. Katsotaan mitä täällä on. Vai onks täällä mitään? Ja ei, ihan turhaa tulti. Ihan turhaa tulti. Hellu vei. No niin, edetähän eteenpäin. Katsotaan mikä on meidän seuraava plääni tässä. Jahas. You traitorous bastard. I should have expected to find you here. Don't be a fool, Titanborn. I'm trying to help you. Your hatred poisons you. Warriors are like steel. When you lose your temper, you lose your worth. Help me. You betrayed us all, then went back to licking Money Marco's boot before the smoke cleared. I did what I had to do. And as a show of my good intentions, I have a gift for you. But be warned, Cold Harbor will not give it up easily. Is that... No niin, siellä olisi Lyrisin aseen näköjään tuolla. That's my battle axe. Yes, I saw that. No niin, täältä tuli tämmönen. Tyrannosaurus-tyyppi. Lantieri nimeltään. Noin ikkaasti. Otahan lyrtsä nyt se kirves siitä. It's good to have you back. Are you thirsty for Daedric blood, old friend? My axe. Oh, it feels good to have it back. It's part of me. Losing it was like losing an arm. I don't know. I don't trust him, and I never will. But it's odd. The blind hatred I felt when I saw him... I could have strangled him with my bare hands. But now... I think he was right. That hatred was poisoning me. Better. Stronger. Almost whole again. Isn't that strange? I feel powerful enough to take on Umaril the Unfeathered himself. Like a warrior again. Okay, mitäs seuraavaksi lähdetään tekemään? We need to keep moving forward. The passage is blocked by a rock slide. But now that I have my axe back, I might be able to break through it. Let's check it out. No niin, lähdetään tsiigaamaan, mikä täällä on main inclination. Stand back. Okay, I will. Et on tosissaan.
Oho! Siinä oli aika kova hitti, hei. Siellä on vähän isompi kaifari tuolla. Siellä on isompi kaifari. Noinikkaasti. Noin. Toinen samanlainen ja tuolla ne kaikkari vielä. Noin, kyllä rupee nyt porukkaa tippumaan. Noha, täällä oli tällainen. Meikäläinen ei huomannutkaan tätä näin. Ai perkele. God damn it. Hello. Ja taas sama juttu. No niin, täällä on nämä ovenvartijat täällä. Bones Punchash. No niin, Prison of Echoes. Otetaan me täältä. Aha, se menikin noin nopeasti sinne nyt. Aha, nää ei ollutkaan vihollisia. Flinttiä sieltä löytyy. Meillä on noita kyllä varmaan miljoona kappaletta jo näitä sinisiä motiifeja. Olis kivempi saada niitä purpleja mieluummin muuten. What have they done? Lyris. Lyris. I can see you. Are you really there? Sai, it's me. We're seeing some kind of vision of you. Do you know where you are? I don't know. They're torturing me. They want the Amulet of Kings. Want me to tell them where it's hidden. But I haven't broken. Not yet. Sai, you need to hold on. We're going to find you. I'll make sure of it. We'll find you. Somehow we'll get you out of there. Sai? Sai! No! Bring him back, you bastards! No niin. Koska ollaan rauhoituttu. Vittu, tää on muuten pitkä tuo muija. That was no trick. That was Sai Sahan. Sai's a friend. Maybe my best friend. We need to find him and get him out of there. We need to tell the Prophet about this. He'll know what to do. But first, we need to find a way out of here. I don't care what else they throw at us. Nothing's going to keep me from helping Sai. Okay, let's go then. Katsotaan ihan ensimmäisenä, oliko täällä mitään bokseja. No niin, sit lähdetään vaan tuonne toiselle puolelle. Kattois, mikä täällä on meininki. Mhm. No heipä, heipä, hei! Manganeessa. Meikäläinen yleensä kerää aika pitkälti kaiken tässä näin. Välillä tulee jätetty jotain pois, mutta semmosia mitä tietää, ettei oikeesti tule tarvimaan. Näillä on kiva kohtalo täällä. Ja sit tosissaan se, että tässä saa niinku tän first personin, niin se on aika harvinaista tämmöisissä tän tyyppisissä peleissä. Se on kans plussaa, jos esimerkiksi jousipyssyillä tai muilla haluaa ampua, niin...
Okay, let's go. Crucible of Terror. Saas nähdä, mitä täältä löytyy sitten. Keräillään täältä nyt nää staffit mukaan. Aikamoinen metelihan tuolla on käynnissä. No niin, sillä lailla. Tuus tänne vaan siellä kuule, silmä. Jaahas, jaahas. Noin ikkaas, siinä ei kauan nokka tupissa. Sitten pitäis lähteä niinku karkuun täältä. Katsotaan vielä, olis täällä mitään mukana pahtavaa. Mukaan napattavaa. Lockpickejä löytyy kyllä niinku enemmän kuin laki sallii täältä. Tuolla oli vielä noita. Okei, ei kai siellä mitään sitten. Lähdetään tänne päin. Ei vielä mennä harboriksi, kun meillä aina halutaan uurnan ekana täältä. Ja... okei, let's do it. Vestige freed my mind from the Daedra's control. Thank the Divines. Your loss would have thrown all into chaos. They won't take me again. Not alive, at least. Prophet, Manimarco captured Sai Sahan. He's torturing him to find out where the Amulet of Kings is hidden. We have to rescue him. No me. You brought Lyris back, and largely intact from the look of it. And she will need time to recover. One does not leave such a place unscarred. What did he say? Did Sai tell you where he is being held? Then we must locate him before Manimarco forces him to reveal the amulet's hiding place. Did he? I thought he had firmly aligned himself with Manimarco and his worm cult. Curiouser and curiouser. I just saw in my visions. The amulet's misuse ripped a hole in the barrier that protects Tamriel from the forces of Oblivion. That damage must be undone, and the amulet is the key. But to find the amulet, we must first locate Sai Sahan. For now you must leave me to my meditation. I must set my mind to the task of locating Sai Sahan. Until then, embrace the unknowable. The drops of water cannot know themselves to be a river, yet the river flows on. Perhaps it was simply arrogance. Perhaps it was all part of his grand scheme. Who can know the logic of a Daedric prince? I will call upon you again when the time is right. Farewell, Vestige. No niin, ja näin on saatu tehtävä läpi Daughter of Giants. Daughter of the Giants. Daughter of Giants. Okidoki. Jees. Me saatiin siitä joku palkinto. Katsotaan, mikä täällä on kirjakin. Ei me nyt näitä käydä sain kummemmin lueskelemaan. Jetsulleen. Saatiin vähän tommoja kykyjäkin päivitettyä tuossa samalla. Vaihdetaanhan tää tohon entiselle tilalle, kun tää vaikuttaa olevan vähän parempi, niin... noinikkaasti.
Okei. Okay. Tosissaan meikäläinen on panostanut tähän Critical Resistanceen aika hyvin. Et tota, monesta armoribiisistä onkin tota Critical Resistancea lisää. Mutta joka tapauksessa jatketaan taas ensi episodissa pääjuonen parissa ja kolmatta tehtävää sitten tekemään. Mutta hei, kiitos kaikille, kun katselitte, ja palataan taas. Se on morjens!